Morjesta taas. Nyt on Vuorijärven retkeilyreitillä täällä Orivedellä. Tää on Orivettä, mutta tää on aika lähellä Ruovetta tää paikka. Tää on itse asiassa sama paikka, missä olin viime kesänä nuorimmaisen lapsen kanssa. Siitä löytyy kans video. Eli tässä on toi Lippakiviluola lähellä. Tää on nyt tämmönen marjastusretki viikonloppu, 1 yö. Ja aika rauhallista on ollut. Mä oon tossa jo joku sen tunnin poiminut noita mustikoita, puoliämpärillistä. Sain siinä ajassa tosi pieneltä alueelta, että ei tarvinnut varsinaisesti liikkua mihinkään, että ihan vaan kun pyöri ympyrää, niin tuli koko ajan loimuriin tavaraa. Ihme, että mä vähän pelkäsin, että täällä ei enää olisi, että olisi joku ahkera jo käynyt keräämässä, mutta hyvä, että jäi mullekin jotain. Mutta tosiaan mä menen tämmöisellä kevyt versiolla nytten tämän viikonlopun, niin mulla on tuossa autossa rinkka ja siellä yöpymisvehkeet ja ruuat ja systeemit, ja mä sitten tuon ja vien ja haen sieltä roinaa sitä mukaan kun tarviin. Nyt mä menen tohon nuotiopaikalle keittelemään myöhästyneen lounaan kautta varhaisen päivällisen. Ja sit mä lähden kiertämään ton Vuorijärven lenkin. Se on 4,5 kilometriä. Semmonen rengasreitti. Mä en oo kiertänyt sitä ennen, että viime kesänä ei muksunkaan kierrelty juuri että nyt mä käyn sitten katsomassa. Tarkkaa suunnitelmaa mulla ei oo oikeastaan. Ehkä huomenna käyn Siikanevan soilla. Siitä on tullut mulle tosi tärkeä paikka. Se on hirveän rauhoittava paikka, ja se oli yksi ajatus, että olisin joko yöpynyt siellä, mutta nyt näyttää siltä, että mä taidan yöpyä täällä. En tästä jaksa lähteä hötkyilemään mihinkään, että pistän riipparin johonkin sopivaan väliin ja nautiskelen tästä Vuorijärven alueesta. Hyvä. Tervetuloa mukaan marjan poimintaan.
pastaa ja pistän jauhelihaa sekaan. Kotona kypsensin jo valmiiksi aamulla jauhelihat. Nyt on vähän salaattia täällä. Tämmönen ihan kohtuu hyvä ruoka tähän kohtaan. Nyt rupes väkeä pukkaan tupaan. Kello on 2:30 nyt ja tässä on nyt mennyt varmaan neljä pariskuntaa tai kaksikkoa. Mistä minä tiedän, onko kukaan pariskunta, mutta semmonen trafiikki alkoi tässä iltapäivässä, että kyllä tää vissiin ihan hyvin tiedossa on tää retkeilyreitti täällä ja Lippakiviluola saa aikaan ihmetyksen huokauksia kyllä kaikissa, kuten myös itsessänikin, että onhan tää nyt ihan mieletön luonnon muodostelma. Tosi upea. Tässä on nyt elokuun alkuun eletään ja kaksi varmaan melkein 3 viikkoa ehkä niin on satanut vettä ihan hirveästi. Ihan määrällisesti tosi paljon joka päivä. Jotain poutahetkiä silloin tällöin, mutta siis melko niinku sateinen heinäkuu on ollut. Ja yleensä kun sataa, niin sateen jälkeen on semmoinen vähän viileä ja mukava raikas ilma. Niin nyt ei oo, että heti tulee semmoinen melko trooppinen, tosi lämmin ja kostee, hiostava keli, että aika erikoinen sää jotenkin. Tälle viikonlopulle nyt luvattu tämmöistä poutaa ja ukkosia ja ehkä vähän sateita. Ei siitä ikinä oikein ihan tiedä tarkalleen tietenkään, mutta jatkuvia sateita ei niinku pitäisi olla. Aamulla oli, kun heräsi, yöllä sato varmaan koko ajan ja tänne ajaessakin sato vettä, mutta nyt tää on poutaantunut tästä näin. Vähän väliä niinku ei tiedä, että pitäisikö tätä puseroa pitää päällä vai ei. Joo, tuolla taas taustalla vähän niinku tuommoista sateisempaa pilveä taivasta jossakin, että ainoa mitä mä en mielelläni halua kokea on ukonilma riippumatos. Että se on kyllä semmonen, joo. Tää on kivan tuntusta reittiä. Aika paljon tämmöistä pientä nousua, pientä laskua ja sillä lailla vaihtelevaa, mukavaa pätkää.
pieni juomatauko on nyt paikallaan. Mä tulin ohitte just tosta laavupaikasta. Se on ihan tossa kivenheiton päässä. En jäänyt siihen nyt sen enempää mitään kuvaileen tai istuskeleen, että siinä oli kaikki ihmiset, jotka tuli siellä luolalla. Poikkasivat siinä, niin oli nyt tossa puolimatkan Grovissa sitten. Se on ihan looginen paikka, kun se on laitettu puoliväliin tätä reittiä suurin piirtein. Niin hyvä paikka pysähtyä evästelemään. Mä evästelen ihan mielellään tässä kivellä. Täytyy vaan muistaa juoda, tulee niin helposti nestehukka, kun touhuaa kaikkea eikä hoksaa sitä juomista. On tosi söpöä noilla pitkospuilla. Melkeinpä vilisee pieniä sisiliskoja. Ne on tosi söpöjä jotenkin. Tällaisia ihan pieniä. Tai 3-4 sentin mittaisia ihan pikkasia. Jotain pientä vesipiskoa välillä iholle tulee, mutta en kyllä tiedä mistä pilvestä semmonen voi tulla, että jotain tossa pyörii taivaalla. Mullahan on kaikki sadekamat tietysti autossa, että sillä lailla fiksusti mietitty. Oi. Mä hoksasin yhden jutun tässä kulkiessani. Tuli mieleen, taikka tuli oikeastaan semmoinen olo ja tunne, että tämmöiset yhden yön retket on niin kuin retkeilyn ja vaeltamisen se semmoinen hidasta elämää versio verrattuna sit noihin niin viikon tai sitä pidempiin reissuihin. Että noi viikon reissut on ihan älyttömän mahtavia, mutta niissä on aina enempi ja vähempi aikataulu ja joku kilometritavoite per päivä, että sitten niinku ehtii hyvin ja sillä lailla. Ja sitten taas näissä tämmöisissä pikkuretkissä niin ei oo, että voi kiertää tämmöisen jonkun pienen renkulan, käyttää koko päivän vähän kuin siihen, että vaan istuu ja fiilistelee ja kuulostelee ja kerää marjoja tai sieniä tai pongailee lintuja tai jotain, tunnelmoi vaan ja nauttii ja rentoutuu, että ei ole niinku mitään aikataulua muuta kuin, että olisi yöpeti laitettu ennen kuin pimeä tulee. Tästä menee tosiaan sitten vielä pari muutakin reittiä. Siikajärven reitti ja Saarijärven reitti. Ne jää sitten taas toisille kerroille. Tuolla näkyykin jo toi autopaikka, niin pääsen sieltä taas kattoo seuraavan vaiheen kamat. Eli riipparia ja
sapuskahommia ja semmosia, niin lähden etiskelee sopivia puita. No joo. Tossa kun kattelin tolle riipparille sopivia puita, niin en sit kattelu hirveästi maahan eikä jalkoihin. Ja löysin ihan hyvän paikan ja laitoin riipparin siihen ja noi rinkat ja kamat laskin tohon viereen. Ja sit kun olin kaikki saanut ripustettua, niin katsoin, että jas, että siinä on ilmeisesti karhun läjä sitten tuossa repun välittömässä läheisyydessä ja en tiedä onko astunut jopa päällekin siihen vähän kun olisi ollut jälki siinä. Oletan ja oman tulkintani mukaan siinä on karhun kasa, että siinä on jotain, uskon mustikkaa ja jotain vähän ruohoa seassa ja semmoista. Voihan se joku muukin eläin tietysti olla, mutta tuli vähän sellainen olo, että mä taidankin nyt tästä ympäristöstä keräillä noita mustikoita vielä pois, että mä jätä sitä huomiseen, että jos vaikka joku nälkäinen nalle sitten tulee huikopalalle tuossa iltasella vielä, niin ei nyt ihan tarttis niin metrin päähän tulla. Kyllähän ne tietysti muistaa, mistä on niin hyvät marjat löytynyt. Joo, semmonen. En tiedä onko ylireagointia tai mitään, mutta sen ukonilman lisäksi niin mä en mielelläni koe karhukohtaamista riipparissa myöskään. Että mä vähän kerään näitä marjoja ja vien sit ämpärin tonne autoon yöksi ja menen tuohon nuotiolle, niin saa vähän savuhajua vaatteisiin. Joo, semmoista. Kello tulee 6:30 nyt ja varmaan alkaa väki vähenee päiväretkeilijät tuosta hiljakkoin poistua sitten, niin jos tässä vaikka sillä lailla rauha laskeutuisi. On ollut vähän tuossa ääntä ja trafiikkia. Mä annan tolle riipparille nyt vielä mahdollisuuden. Mä en ole siinä kovin hyvin pystynyt oikeastaan nukkuun. Että jos se nyt sitten vielä osoittautuisi mulle mukavaksi, niin se olisi kyllä ihan mahtava juttu. Että jos on sit vaan niinku omasta tottumuksesta kiinni ja jotain, niin olisi kyllä kiva. Siinä kun on toi hyttysverkko, niin ei noi paarmatkaan tuu sitten iskeen kimppuun yöllä. Niin juu. Että sellaisia juttuja.
Niin, puurot, kaakaot, makkarat. Iltapailla hyvällä mallilla tässä tekeytymässä. Paitsi, että puuro tulee yli. Tää on kyllä ärsyttävää. Välillä tää keittelyhomma. Ei mene ihan letkuun. Niin. Joo, vähän liian kovalla oli kaasu. Pikkusen pienemmälle tuosta. Itsit, mikä ihana ilta-aurinko. Tähän tuleekin ihan täydellinen ilta-aurinko tähän nuotiolle. Ja puut sain hyvin syttyyn. Kotoa muutamat palikat tuohon ja ei mitään häikkää siinä. Nyt mä oottelen vaan vähän semmoista hyvää makkarahiillosta sitten. Joo. Ei oo muita nyt tässä näkynyt, että ihan hyvä niin. On se yksin oleskelu mulle ainakin tosi tärkeä juttu, että saa olla ihan täysin omassa rauhassaan ja ilman mitään sosiaalisia kanssakäymisiä. Kaikista instakuvista, ihmisten retkikuvista ei välttämättä ihan aina tule tää todellisuus ilmi, että tätä roinaahan on oikeasti aina ihan tolkuttomasti levällään, kun johonkin leiriytyy ja rupeaa ruokaa laittaa ja telttaa pistää ja kaikkea, että sitä puusukkaa ja nyssäkkää ja sitä on kyllä niin ihan älytön levällään siellä ja täällä. Elämä ei ole pelkkää instakuvaa sitten. Myöskään retkeillessä.
No niin. Mä tulin nyt vielä tähän Siikanevalle vähäksi aikaa. En tiedä, että kävelenkö tonne Jaarikanmaalle laavulle vai jäänkö johonkin saarekkeeseen. Otan sit vielä vähän evästä. Mulla on vielä tomaattikeitto tuolla syömättä. Joo. Tää on Ollinkiventie osoite tänne. Mulla vähän kepsi näytti jotain ihan mitä sattuu, että mä oon käynyt täällä ennenkin ja ajelin silti harhaan. Vähän sillain nukuin huonosti taikka vaihtelevasti ton yön, että heräsin kerran ja sitten oli vähän vaikea saada sitä hyvää asentoa siitä taas. Mutta siis nukuin muuten niin kuin sillain ihan hyvin, että en laita riipparia myyntiin. Kyllä se oli oikein niin kuin ajo asiansa kyllä ihan mukavasti, mutta sellaisia pätkäunia varsinkin sit siitä jostain aamuyöstä eteenpäin, niin havahduin varmaan ehkä tunnin välein aina johonkin lintuun tai johonkin juttuun. Niin ei ole ihan semmonen täysin niinku penaalin terävin kynä nyt kyllä tää on oma pääni. En sit katsellut hirveästi ympärille, kuuntelin vaan kepsin ohjeita ja ihmettelin vähän, että onpas nyt pitkän tuntunen matka, että ei tää nyt niinku viime kesänä ollut näin pitkän tuntunen ja se ohjaskin mut ton suon täysin toiselle laidalle jotain ihan pimeitä mettäteitä pitkin, että sit sieltä vaan uparit ja takaisin. Mä tosiaan kun laittaa kepsiin osoitteeksi Ollinkiventie, niin tulee melko varmasti oikeaan paikkaan. Eli tossa 66 ja sitten kääntyy Ollinkiven tielle ja tämmöisen armeija-alueen ohi. Ja pienet kyltit on kyllä, että Siikaneva. Mä en vaan huomannut niitä, kun mä tulin, että ajoin kyllä ihan täysin pölkkypään ohitte kaikista, mutta sitä sattuu. Nyt mä olen täällä ja nautiskelen tästä suomaisemasta ja semmotiis.
Joo, mun reissu alkaa tulla tältä erää taas päätöksensä. Mä jäin tähän kalliolle vaan istuskeleen, kun tässä on niin hirveän hyvä nyt olla. Niin jatkakaan tästä mihinkään eteenpäin. Se on tämmöisen retkeilyn parasta, että on vapaus päättää, että jatkaako vai jääkö siihen ja nautiskelee ja antaa hermoston rauhoittua ja rentoutua. Kiitos kun olit mukana jakamassa tätä kokemusta mun kanssa ja jaa myös video eteenpäin ja Instagramin kauttakin löytyy Virvan tulet. Kiitos kun oot tilannut kanavan ja nähdään taas seuraavilla videoilla. Moi moi!